mitä sinä nyt jaksa? Legendaarista, vähän niinku kummeli. Missähän vittu on minun ohoja? Professional streaming is a go. Onko kukaan nähnyt mun ohoja? Aha! Voi helvetti. Niinpä niin. Lekonkotoleja. Mikähän vitu aksentti tuo oli? Haa, siitä on nimittäin, kun viimeksi FF9 pelas, niin siitä on... Mitä mä sanon? Viime... vuoden lokakuussa. Joo. No siitä apautti se rallaa 5 kuukautta. Plus tämä nyt on aika extemporeen hyppääminen, että kun aikaisemmilla kerroilla ei ole FF9, kun sitä on striimannut, niin ei ole mitään chattia näkynyt, niin on vähän niinku tämä glitchaa sillä, että menee chatti tuohon pelikuvan päällekin. Just a second. Ei ole näkynyt tyyliin mitään chattiruutua tai facecamia, ja nyt näkyy molemmat. Tulepa sinne tänne. Puoli vuotta melkein. No joo. Suurin piirtein. Tää ei kai siinä. Hyvä niinku pikkuhiljaa saa tämäkin taputeltua päätöksiä, että ei mene tyyliin 3 vuotta pelata joku Final Fantasy. niin. Saihan tämäkin päätöksen. Päästään niitä niinku huomenna aloittaa ja julkaisemaan nyt, kun siellä miettii, että no joo. 3 jaksoa jos huomenna niinku tulee, niin. Siinä on aika paljon kyllä niinku backlogia helvetti vietä. Final Fantasy 9 oikeastaan kohta... What is a new game? Final Fantasy 9 ja kohta niinku... No joo, apauttisella ollaan niinku tämänkin pelin alusta loppuun asti pelannut ja striimannut, niin eihän sitä niinku... Mitään muuta auta, kun alkaa näitä julkaisemma. Missähän vittu minä olin? Mitähän minä tein? Minulla taisi olla quicksavein takana, muistanko oikein? Katoon perään. Quicksavein takana, koska eihän meillä sitä savepointtia löytynyt ja loppu aika silloin pelata. Mitä? Suomena striimaat, saat neuvoa, että miten saat ton chatin tuohon, tai linkata ohjeet jommin kummin. Joo, no ihan itsekin otin ja ehdin tuolta googlettamalla ensin, ja sitten kun sieltä löytynyt, niin menin YouTubeen, ja sieltä ehdin sitten Twitch chat stream overlay, jotain tuommoista, niin kylläpä sieltä aika äkkiä löytyi niitä ohjeita. Mutta joo, voin mä linkatakin, se vielä löytyy yhtältä tuosta historiasta. Se samainen video. Mitä helvettiä, darra viski. Jesse! Ja nyt kun ollaan tässä Final Fantasy 9, niin minä voin kertoa, että mikä on seuraava, minkä mä haluan myöskin ottaa joskus ja striimata. Sulla lukee vielä, että DS2. No vittu, enpä muistanut muokata. Pystyykö IVP sen muokkaamaan, niin ei tarvi ruveta tässä ikkunat ja välillä pomppia. Mikäli ei pysty, niin mä kävän se, että sä äkkiä vielä muokkaamassa. Koska eihän tämä kyllä enää Dead Space ole. Eihän noita aina muista. Milloin minä olen muistanut? En milloinkaan. Mitähän mä olen alkamassa selittää? Niin, Final Fantasy liittyen sitä oli alkamassa selittää. Tämä voin antaa semmosen pienen spoilerin näyttää, että mikä on seuraava semmonen projekti, jonka itse haluaa. Haluaa tuota niin alkaa myöskin streamin version siitä tekemään. Hetkinen, kun mä täältä löydän sen. Tulee tuohon chattiin. Aha, Eridis. Se nyt vähän sen tulee tuohon päälle, mutta tämä tyyliin... He, jotka hoksaa tuosta tuota niin värimaailmasta ja näistä, niin tietää kohta, että mikä on seuraava, minkä haluaa uudelleen pelata ja ottaa streamin version. What could it be? Ei ainakaan Final Fantasy 7. Mutta joo, se ei ole vielä tänne. Se on joskus vähän myöhemmin. Semmonen suunnitelma. Yksi kerralla. Ei pysty. Joo, no niin, no. Ai kun niin joo. No minäpä käyn äkkiä tältä vaihtamassa. Äkkiä. Puoli tuntia, katta sä mennä. Käyn äkkiä vaihtamassa tuota niin... Let there be light. Muokkaamassa ton tuota niin... Twitch.
Switchistä, että nyt ei ole enää DS-kyllä, vaan nyt jotakin ihan muut. No joo, tästäkin varmaan jonkinlaista infoa tulossa, että no joo, sitten kun Final Fantasy 7 alkaa pelata ja striimata ja näin poispäin, niin jos joku haluaa vaikka olla tyyliin Barret tai joku niistä hahmoista, niin sanoo vaan. Sitten saa tulla mukaan. Mutta itse ajattelen, että mä voisin itteni nimetä tuohon Cloudin roolin. Finaali. Pottas. Vittu. Fantasy. Proud of this. Paskaa. Tattua paskaa. Barretin makes Mr. T, no computer hacker. Then how you explain the Mohawk no nates, sucker? I'm gonna wreck Warcraft for good. Vitun vanha Warcraft-mainos, aivan tajuttoman vanha. Silloin taisi olla vielä markat käytössä. Mummon markat. Who the fuck knows? Eli tarkista. Voiko nyt nimi vaihtaa? Tässä. Vai missä? Seiskasen. Seiskasen ainakin voi nimiä vaihtaa ja tässäkin voi nimiä vaihtaa. Ja sitten kun tätä on itse ottanut jo aikaisemmin. Mitä mä sanoin? Reilu 80 jaksoa niin kuin yhteensä tätäkin striimannut. Siitähän voi laskea, että semmonen, no joo, siellähän se lukkii 47 tuntia. Vähän reilu. Niin kyllähän ne nimet on tosiaan otettu ja vaihdettu, niin en mä enää alkuperäisiä todellakaan. Mr. T, I don't know. Ehkä. Mitä valinnan se tarkistaa? Abilit. Että mitä meillä on tulossa? Meillä on tulossa missinkin muutama bossi, jotka jo... Niin onko ne nyt ehkä ristanbossit seuraa? Eli mielellään Undead Killer saisi olla. Undead ja Book saa olla ainakin yhteen. Eikö oliko se Devil ja Book? Voi ihan vittu kun muistais taas. Tai mikä se oli se bossi? Ad-statusta ei ainakaan tarvi. Ei välttämättä nyt enää tarvi. Bandit. Mitä tuo teki? Hei! Seksus World of Steel. Niin varmasti. Teikö meikästä sitä editoria? Hetkinen, niin joo. Sehän pitää tässä saman tien tehdä. Mikä se on se... Kommandi sille? Onko se niinku... Kautta teikäläisen nimi ja... Miten vittu se meni? Mitään. No kyllä se tässä huomisesta lähtien ihan täysin alusta pääsee kahtomaan tätä sarjaa. Aloitetaan ihan sieltä ensimmäisestä episodista näitä julkaisse. Control-paneelin kautta. Niin eli pitäisi niinku nyt sitten ottaa ja taas avata uusi välilehtikin. Ei saatu. Koska otin ja sujin tuon sillä, että pelkästään chatti näkyy, niin mahdollisimman vähän se menee kaista. Säätö. Mikä muu on uutta kuin se, että täällä säädettä? Mitä täällä säädettä? Eli meneekö se sitten tuolta... Teekö mitä IVP? Säädetään tuossa sitten tämän jälkeen. Joo, samaa mieltä niin kuin sanoikin sitten striimijälkeisillä, niin kiire. Joo, säädellään vähän myöhemmin, että mennään eteenpäin. Ettei ajatus taas katkia.
Niin mikä bandit se oli? Just sitä. Joo, tehdään sillä. Sillä ei voida niitä meidän jälkeen. Distract. Physical attack. Akkuri. Joo. Mutta niin, onko se nyt Devil vai Undead? Sitä tämpä varautta mulle. Ja sitten vaikka Bookkiller ainakin pitää olla. Paitsi että se ei vielä se bossi ole. En muista yhtä tämmöisellä tasan vaiheessa, mutta olla. Mitä tässä pelissä pitää tehdä? Joo, niinpä pelastaa maailma. It's a whole world out there. Pelastaa maailma tuota niin pahuuden kynsistä tai jotain sitä luokkaa. Tässä olisi niinku, no jos käydään täältä pakittamassa, niin 47 tuntia edetty. Niin myönnetään, siinä on aika perkeleen paljon kerrottavaa, että ei saa keliviet. Oh lord, mitähän tuon kertoo lyhyesti? Tuli kyllä paha. En osaa kyllä sanoa. Clearheaded on Prevents Confusion. Loudmouth Island pitäisi olla Anti-Break Force. Venom pitää 5. Autoregae. No että tämä olisi kyllä hyvä. I wonder. Yksi asia, mikä tässä layoutissa, millä mä pelaan, niin on huonoa, niin mä en nimittäin näe, että onko toiminut tuolla striimin puolella, jos joku vaikka ottaa ja päättää niin kuin meikäläisen sitä striimin Twitch-kanavaa seurata. Että onko siellä tullut semmonen pieni animaatio, että on tullut uusi seuraaja ja tekstipätkä. Onko mitään semmoista tapahtunut? En tiedä, koska no joo, meikäläisellä se ei tosiaan tässä näy, niin do not know. Oh well. Oh well indeed. Pistetään vaikka autopotioon ja lähdetään testaamaan, että mitä meillä on siellä tulossa. Onko me hiilattuja MP-t? MP-t, onko meillä edgereitä? Onhan meillä niitä 8kin pelettä. Joo, tavoin. Niitä kannattaa säästellä tässä vaiheessa. Sitten ö. Tarvitaankin rahaa näin suht loppupuolella niin perkeleesti, että hulluja. Harmittaa todella paljon. Elikkä mikä sieltä nyt on tulossa ekaan? Eiku täällä on tulossa tämä muisteluskeneet on. Eiku on? Hei, mikä hitto täällä on tulossa? Täällä on tulossa random battle, se täällä on tulossa. Kyllähän se oikeastaan olisi ihan hyvä ottaa tapeillakin vähän sen isää expaa, koska mä veikkaan, että mielellään siellä level 50 tienoilla, jos olisi. Niin olisi ihan optimaalinen testata vähän sen yhden tappelun. Plus syystä taikka toisesta. Mitä se on? Jaa, kiitos! Kiitos tästä!
Mitä? Niin. Jotakin kai minä olin selittämässä, mutta nyt se on. Ei, nythän minä muistan. Hei, I remember shit. Patrol! Nimittäin jostain mystisestä syystä tämä nyt muodostaa sitten ei bugita enää, eikä vitu ruletti, sinä sun ruletit. Kiitos. Älä nyt sitten kuole ja katso sinä ensin. Muistatko enää edes tyyppi ääni? Milloin aion tuppaa eka video Linuxista? Let me think. Mä en päiväystä nyt muista. Perhana kirjoin allakka, vaikka kuinka koittaa miettiä, mutta sitten kun on tuosta Twilight Princessasta viimeinen jakso, kun on julkaistu, niin sitten tulee Ninokun seuraavan projektin. Elikkä siihen nyt on... Mitähän siihen olisi? Noniinpäs onkin perään. Eihän minä ole huomannut yhtään. Sehän ne viimeksi on. Oliko jossain 10%? Maybe now. Ei kyllä ne vieläkin menee vähän semmoinen väliä mieltä perään. Misähän ne on ollut? Olikohan se, että Final Fantasy 9 niin 9%? Vai menikö se nyt jo liian pienelle? Oh well. Kahtoo sitten, jos pitää nostaa volumea. Laskia, nosta, laske! Mikä oli kysymys? Niin, että silloin kun tosiaan Twilight Princess on saatu päätökseen, niin sitten alkaa Nino Kuni, mutta eipä nyt ikään kyllä muista, että montako jaksoa niitä vielä oli ja mikä päivä tyyliin alkaa Nino Kuni, mutta kaikki ajalla. Mitä elää eliksiriä, katko Arrange? Ja meillä on loppunut potionit. We have no potions. We use abilities. Yup. Thunderbite. Ah, so tall. Planeette. Why does this look so familiar? You do not know me. That's a picture of Gaia being assimilated? Something by Terra. 5,000 years ago, Terra. Already an old planet sought to assimilate Gaia. Excuse me, monsieur, bear baby business. Okay. That's a bit. Terra needed to merge with a younger planet to survive! However, Sitius got real. There was only a... Ossaluki. And so the story begin. I saw this on Oilward. Mitä se siellä näki? Saw this on Oilward. Ah, niin joo. Aivan, joo. Life on Terra was coming to an end. We had no choice but to proceed with the fusion, which tragically destroyed Terra's native civilization. Terra was too old to assimilate everything. Thus, I created the Ifa tree. Lifa? Kumpitoon nyt taas oli. Niinpä minä tein Buddha. Niin hyvä Buddha. To regulate the flow of souls back to Terra. Striimaatko ekaa kertaa Facecamin kanssa? Annas kun mä muistelen. Onko tää ekaa kerta? Taitaa muuten olla. Onko? On, koska siis aikaisemmin mä oon vaan tehnyt Facecamilla ton yhden ilmoitusvideon, että nyt on Facecam. Mutta aikaisemmin en oo striimannut Facecamin kanssa. So first time. Facecam for the very first time.
or something. Hei, saakeli, tuli iso mies. Ottaa sitten tommonen poika ja... Henry vaikka ja... Varasta vaikka ja Black Magic ja... Tuntaka! Haisaa! Noi. Ei tullut parta heille. Goddammit. How much? 12. Joo, ihan jees. Entäpä sitten toi... Mikä se nyt oli tämä? Toasty Rage. Vaikka että se ei jota... Earth Base tämäkin yhtä paljon. Joo, tuo 300. Okei. Okay. Niin no joo, Iron, Giant, Thunder, Stall Phoenix tää. Joo, helppo. Tää peli näyttää Pokemonilta. No joo. On sinä osittain sitä samaa artstylea Eversource-laitettiin, mutta... Niin. Protect. Really? Onko meillä... Mikä se on? What is it? No, holy fuck! No käytetään holy. Parasta vielä. Mitähän spelliä mä ehtin? Dispeliä varmaankin. Holy shit! Tää on aika näyttävä, miten tää haluat saa kokoisesti. Eomsan se teki muuten damage. 3700. Kuten sitten ei ole niin. Okei. Okay. No. Oppa sinä sinne varmaan yksi hiilaamassa. Ja nyrkillä naamaa vähän niinku noin. Oikein. No why not? Sinä voit olla hiilaamassa valmiina. Sinä hyökkäät, jos sä olisit sinä hyökkäät. Kyllä sulla aika perinteisesti on HP-ta, sen minä muistan. Kyllähän sitä on tässä tahkotukki. Can you kill it? Oi, sillä meni. Ja puff. Sitten kuunnellaanpa tätä rahaa, kun se tässä oikein ihanasti meillä korville rupeaa soittaa hienoa musiikkia, niin... Oh, get that money! Money! Tässä voi mennä hetki. Drop! Noniin. Mutta kun rahaa, counteri. Juoksi. Jesse on pikkasen aloillevunut. Kyllä. Siis silloin kun JVP olit käymässä täällä, niin... Mä muistaakseni teikäläisenkin kanssa keskusteli, että... Ei passaa ruveta hirmuisesti skippailla ja... Hetkinen kesältä. Asatsi. Olet justiinsa tuu. Passaa ruveta skippailemaan, koska tuota niin... niin... Täytyy ottaa hahmoja ja kehittää ahkeraan tässä vaiheessa. Steel. Niin ei oteta sitten liian paljon tuota, niin mielellään turpaa, kun mennään tuonne eteenpäin. Stall Garret. Tappa pahaa. Ja ota vaikka... Paljonko pahaa? 2500. Ota sitten Fendriniäkin. Ota tulta munille ja... Kota varasta. Tosiaan hahmojen kehittämistä aletaan olla sen verta turhankin alilevuusia, että mielellään sinne level 50 tienoille, jos pääsee, niin ei niin paljon tuota ongelmia. Ihan noin viimeiset bossit. Ensinnä sä laitoit sille jonkun perhana Stopin tai Venomin tai jonkun vastaavasti vielä Freeze ja Come on, please. Tai kaikkia muuta nää heität. Myrkki perseessä! Noin! Appetit tuli mun sääs. Please. Kill it fire! For the legs! Ei kun nyt mä pistin Jesse yökkä. Ei, no. Couldn't steal anything.
Virus Crunch. Jaja, minä kysyn. Pitäisikö minun nyt sitten keskittyä mieluummin, kun toi Darren osaa tuosta ylös? En mä voi! Mä mulla ei ole niitä potioneita edelleenkään, niin pitäis löytää tää tästä mistä se uskaa. Joten hyökätään niinku se tappaa meidän. Mielipide, että sieltä uudistettiin Wii Ulle. Mielipide tästä. Samoin kahtoo, että mitä täällä on tilanne. Ei sulla ole ämpöt. Fuck! No tota, mieluummin sen tuo vaikka äkkiä heittää. Tähän tuosta sanoisi. Se ei meikäläisestä suoranaisesti ole niinku huono ajatus. Riippuu... No oikeastaan se riippuu aika monestakin elementistä, että miten ne on osattu toteuttaa. Esimerkiksi, että miltei se pelattavuus siinä sitten eteenpäin, että onko se semmoinen mukaansa tempaava, nopeasti opittava ja helposti ymmärrettävä semmoinen niinku yleensä myös Endoksella on ollut. Really? I'm not over on that, really? Ositko sä kuolla se? Darra, äkkiä! Sinua tarvitaan hillaa. Musta tässä Jessikin ylös, että se nyt ei missään expa, jos ei se nyt tästä yhdestä sitten satu kuolemaan! Äkkiä! Darra, please! Darra, please! Cold breath. Okei. Okay. Ei auttava tälle paha asia. Ward. No, hyökkä! Sinäkin hyökkää. Mutta tuota niin, mä en tosta uudesta Sheldasta sano sillä vielä niin sanotusti viimeistä sanaa, koska no... Koska mielellä ensin haluaa itse siitä mahdollisimman saada mahdollisimman paljon saada ensinä infoa ja materiaaliakin päästä näkemään. Ja on aika varma, että seuraavissa E3-sissa viimeistä saadaan jossain tietää. Can we actually kill you? Can we kill you? Voi herran brrkkö! Come on, Darr! Helpa Whiskey Legs Phoenix Downie! Let's die. Die! No ei vieläkään! Voi! Hyökkä sinäkin vaikka! Alkaa loppua ideat, mitä tehdään. Ei, nyt ihan oikeesti. Love it, sweet. Eikä kun White Magic kuraa äkkiä sieltä mua. Can you twist down? Heila. No mitä? Minä olin ennen sinua ja sinä heität Venom. Äkäisiä kavereita. Thomas! Hello, matey! Eikä tässä mitään kummempaa, vähän se otetaan rennommin tämä tuota niin loppuinta striimailla Final Fantasy 9 ja sen aikaa mitä nyt jaksaa suunnitelmissa oli, että about tunti, mutta katsotaan miten pitkälle tässä kerkee ja miten kauan jaksaa, jos tuon katosta noin kuolisi, niin päästään vaikka etenemään, pitää ruveta hiilaamaan tyyppejä ja kehittämään, eikä siinä muuta auta. Voi olla, että sitten pieni... Mitä? Niin joo, ne ei saa expaa eikä AP-tä, kun niillä on toi perhana shaisse käytössä. No otetaanpa sitten hirviä määrä expaa sitten vaikka tälle tuksille. Sure! Ketten mä meni? Niin joo, sen oli toi. Se oli hyvin käytetty toi expat, ynnä muut. Millä me saatiin tuo brannettu? Axic Tech, oliko? Eiku tuo zombille. Axin, virus. Mikä toi toinen? Status, mitä teillä on? Eiku mistä minäkin? Tuolta. Mikä se on? Venom. Antidote toimii molemmin, okei. Okay. Sain nuo ainakin pois. Sitten oikeastaan hiiltäkin. Ei sinulla kuin sinulla. Joo, vainat. Sitten tuota niin mielellään ruveta ehtimään.
mahdollisimman äkkiä jonkinlainen save pointti.